Ja, de har nu mera hävin, så jag tror de kommer nu de ettans linje, tvåans linje kommer de att komma säkert. Så det där just Metko bara det jag får ihan toppen tätä spotti varten neura. Nyt ei tänne ole nimelti pahin, meillä on mä hevin annan ihan. Mä kommer att stöda. Siellä kun kommer att något ylläreitä hiipurin siivon. Ja nuoltti pysää kannan komadiin. No joo. Bra sportti on tehnyt, on se sekä. Päätivät sen päälle. Vittu paleena, niin me samaa teemme. Ei saa. Oppas, niin mä oon niin halitin. Joo, no. Koma diidi. Koma fartingen, mutta... Sitten... Ei missä... Jep. Joo, sä pystyt syökkää bordi, tää teetä reitit pyyrän. Ai mun on tullut, no reidä. Osaako artilleri ja portti? Hoppas Dino nous kyftan oltiin at. Knäppa det där förbanna artillerie. Sådär. Nu börjar det betydligt mycket än kvar det här. Jag kommer att nöja honom klara honom så här tar det här. Ja, Vittua mieltä vaan niin nukkumaan. Vähän ei ole niitä kyytiä. No vielä nyt. Sun kutsu vundit ähren. Ne divadi uppo tätä. Bärjä vadi. Tätä. Vittu. Sitä?
täytyy tuoda puun. Ai ha. Joo, ei tilanne niin. Ei että. No, no, tätä on kuin... Oi saatele. Ja kun mä sun astot ja hengää. Voi helvete. Jos kyllä ei vaadeta vettua, mä parin kanssa on viime. Joo, se on lihaa liitä närmä. Sitten niitä oppo tätä bärjä. Dielikson. Dieliksonen vadenut TV. Tästä kun mä liitän sitä vahkaa, no yllättä. Dieliksson vie ryggen. Okei, okay, papamot. Nää sä näen laatu vittu eli. Ala. Muu farha. Tätä vada jumbon. Just so, die medikka ne die frammot. Okei, okay, me varttehan vähän aina. Han är det uppe på berget, han är där. Sorry. Han är där täden. Just, no ja, no. Jag vet inte att du borde ha käppat. Nej, det är källa nog om att du har sånt håll bra på ögon. Han måste ju inte täda. Tosi. Matilda, ja, men hon hittar under den. Mä oon kuin hitit on. Pardii näti, näti vänstää. What the fuck? No, hankaa nyt on-veikaus sen, että jopa ei uppea ja on myös kunnon saapuja pidä hittona. No eihän niitä hit upsoideta jopa fighti käppin. Kävään ajan mitään, nyt se on otetaan nyt kurahia, mitä olisi liittaa. Varaa, hänä. Helvetin kanaa, riki varaa. Hänen no faktist. Kanan oli. No ja pahi tätä. Belgradea. Eiku siis. No anna siinä. Onko sitten haro perätty harvoja. No ja, nyt tää. Duuma. Se nykyy haa näitä. Reppa ja nuku saa. Ai syy tää mitkä perkkuu. Jopa en stuntaa. Tuohan on. Nu blir han vitt kvar med mycket det heller. Nå nä.
No ja missä saa kerätä tuo firsta? Joo, joo. Vittu kondemaa fenna. Uuton